Hei vaan kaikille. Tänään studiossa ovat Tanja Fomina, Veera Mustonen ja minä, Svetlana Myronenko. Olemme Phoenix Finland ry vapaaehtoisia ja hallituksen jäseniä ja yhdistyksen perustajia. Tänään haluaisimme keskustella maahanmuuttaneiden mielen hyvinvoinnista ja heidän haasteista hakea ja saada apua. Kerromme myös yhdistyksemme toiminnasta ja meidän kokemuksista ukrainalaisten kanssa työskentelemisestä. Hei vaan minunkin puolestani. Nimeni on Tanja Fomina ja yhdistyksessä toimin hallituksen puheenjohtajana ja vastaan toiminnan koordinoinnista, kehittämisestä sekä yhteistyöverkostoista. Koulutukseltani olen tradenomi ja psykologian maisterikoulutusohjelman opiskelija. Moi, olen Veera Mustonen, olen lyhytterapeutti, työnohjaaja ja kotouttamisen asiantuntija. Olen hallituksen varapuheenjohtaja ja toimin yhdistyksessä asiantuntijan roolissa. Ja minä olen Svetlana Myronenko ja taustalla olen sairaanhoitaja. Toimin psykiatrisena sairaanhoitajana mielenterveyspalveluissa Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella ja opiskelen traumapsykoterapeutiksi. Ja yhdistyksessä toimin hallituksen jäsenenä ja asiantuntijana. Tosiaan podcast-sarjassamme äänessä ovat mielenterveysyhdistysten edustajat ja se toteutetaan yhteistyössä Psychological Practitioners Finland ja Mieli ilman rajoja yhdistysten kanssa. Tällä podcastilla haluamme kiinnittää päättäjien huomiota siihen, että ilman mielen hyvinvointia kotouttaminen vaikeutuu ja ilman oikea-aikaista tukea asiakkaan tunnekielellä on suuri riski, että mielenterveysongelmat pahenevat, mikä loppupelissä tulee valtiolle paljon kalliimmaksi kuin ennaltaehkäisevä toiminta. Tanja, haluatko kertoa yhdistyksen toiminnasta? Mistä Phoenixin tarina alkoi ja kuka toimi yhdistyksen vapaaehtoisina? Phoenix Finland on yleishyödyllinen mielenterveysyhdistys. Se on maahanmuuttajien perustama. Yhdistys tarjoaa maksutonta psyykkistä tukea ja ohjausta vaikeassa elämäntilanteessa oleville maahanmuuttaneille henkilöille. Ja mikä ehkä erottaa meidät muista on se, että toiminta toteutuu asiakkaan äidinkielellä, joka on myös tunnekieli. Tähän asti toiminta on toteutettu täysin vapaaehtoisvoimin, pääasiassa venäjän ja ukrainan kielellä. Phoenixin tarina alkoi helmikuussa 2022, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja Suomeen alkoi tulla kymmeniä tuhansia sotaa pakenevia ukrainalaisia. Haluaisin auttaa, mutta en tiennyt, mitä voin asialle tehdä. Maaliskuun alussa tein Facebook-postauksen venäjänkielisissä Facebook-ryhmissä, jossa kehotin mielenterveysalan ammattilaisia ryhtymään vapaaehtoisiksi ja tukemaan Suomen saapuvia ukrainalaisia tarjoamalla heille keskusteluapua. Jo viikon sisällä sain paljon yhteydenottoja ympäri Suomea asuvilta venäjä- ja ukrainankielisiltä sosiaali- ja mielenterveysalan ammattilaisilta. Näin muodostui tiimi ja maaliskuun lopulla toiminta käynnistyi verkossa. Niin, muistan oma kokemus. Olen itse ukrainalainen ja oli tunne, että pakko tehdä jotain, mutta mitä? Ja sinun postaus oli ajankohtainen. Kun luin sen, ymmärsin heti, että haluaisin ryhtyä tähän toimintaan ja olla avuksi tarvitsevalla omalla ammattitaidolla. Kiitos Svetlana kommentistasi. Voi niitä aikoja. Silloin itse asiassa kenelläkään meistä ei ollut mitään suunnitelma tai visiota. Ja miten isoksi tämä toiminta loppujen lopuksi kasvoi. Meiltä saa nykyään keskusteluapua, järjestämme vertaistukiryhmiä ja vakauttavia verkkovalmennuksia sekä järjestetään monimuotoista ryhmätoimintaa.
Meillä pyörii erilaisia ryhmiä naisille, taideterapiaryhmiä, raskaana olevia ryhmät ja ne muokautuu sen mukaan, mitä vapaaehtoisia on toiminnassa mukana. Ja sitten kun sota jatkui, niin lopulta päädyimme siihen, että perustamme yhdistyksen, jonka tehtävänä on edistää maahanmuuttaneiden mielenterveyttä ja tukea kriisitilanteessa olevia vapaaehtoisten voimin ja nimenomaan heidän äidinkielellä. Ja tosiaan yhdistyksen vapaaehtoisina toimivat Suomessa asuvat sosiaali- ja mielenterveysalan ammattilaiset. Täytyy vielä sanoa, että vapaaehtoistoiminta oli sekä minulle että suuremmalle osalle meidän vapaaehtoisistamme aivan uusi kokemus, mutta siitä huolimatta onnistuimme kriisitilanteessa ja aika lyhyessä ajassa rakentamaan organisaatiota ja luomaan ainutlaatuisen asiakaspolun. Ja tähän mennessä yhdistyksen toiminnan kautta jo lähes 1000 ukrainalaista on saanut psykososiaalista tukea ja ohjausta. Mutta mennäänkö aiheeseen? Tiesittekö, että syksyllä julkaistun Moni Suomi 2022 tutkimuksen mukaan ulkomaalaistaustaisen aikuisväestön psyykkinen kuormittuneisuus on yleistynyt merkittävästi vuosien 2018 ja 2020 aikana. Ja erityisesti psyykkinen kuormittuneisuus on ollut korkea Venäjä ja Neuvostoliiton maiden edustajilla. Veera, kerrotko, mistä se johtuu? Viime aikoina kaikkien mielenterveys oli koetuksella. Rajoittavat toimenpiteet pandemian aikana ovat merkittävästi vaikuttaneet ihmisten henkisen hyvinvointiin. Ja entistä haastavammaksi tilanne on muuttunut Ukrainan sodan alettua. Niin, kiinnititkö muuten huomiota, että maahanmuuttaneiden osuus on keskimäärin suurempi kuin alkuperäisväestön? Voisitko avata vähän, miksi se on näin? Kyllä, näin se on. On tärkeää ymmärtää, että psyykkinen kuormittuneisuus ja mielenterveysongelmat voivat johtua monista tekijöistä. Jokaisen yksilön kokemus on ainutlaatuinen, mutta voimme mainita yleistettyjä havaintoja. Maahanmuuttajat voivat kokea sosiaalista eristäytymistä ja kulttuurien välistä eroa, mikä voi vaikeuttaa heidän mielenterveytensä. Eristäytyminen ja tuen puute uudessa ympäristössä voivat lisätä stressiä ja ahdistusta. Huoli läheisistä, tuttavista painaa mieltä ja lisää psyykkistä kuormitusta. Taloudelliset haasteet, kuten pitkittynyt työttömyys, voi lisätä stressiä ja vaikuttaa negatiivisesti mielenterveyteen. On tiedossa, että maahanmuuttajat kohtavat usein esteitä työmarkkinoilla. Kieliesteet voivat vaikuttaa maahanmuuttajien integroitumista yhteiskuntaan ja pääsyä myös terveyspalveluihin, mikä voi pahentaa mielenterveysongelmia. Haluaisin lisätä tähän vielä sen, että omasta mielestäni kotouttaminen ei ole ylipäätään mahdollinen ilman mielenterveyttä ja erityisesti pakolaisten keskuudessa. Sotapakolaisellahan voimavarat ovat jo alun perin koetuksella ja he joutuvat elämään jatkuvan paineen alla, kuten Veera mainitsi aikaisemmin. Tosiasia on se, että sota on ihmisille järkyttävä kokemus. Se on riski mielenterveydelle ja voi aiheuttaa henkistä traumaa, mikä puolestaan laskee toimintakykyä. Ja sanoisin vielä, että erityisesti ukrainalaisten naisten hyvinvointi huolestuttaa. Phoenix Finland tilastojen mukaan noin 90% yhteydenotoista tulevat naisasiakkailta ja heistä noin puolet kokee voimavaransa heikoksi. Merkittävä osa heistä ovat yksinhuoltajaäitejä. He ovat huolissaan lastensa pahoinvoinnista, eivätkä kykene välttämättä tukemaan heitä emotionaalisesti.
Ikävä asia on se, että sotatraumat jättävät tosiaan jälkeensä ja erityisesti silloin, kun oikea-aikainen apu ei ollut saatavilla. Niinpä tiedetään myös, että tilastojen mukaan psyykkisen oireilun yleisyydestä huolimatta ulkomaalaistaustaiset käyttäjät käyttävät mielenterveyspalveluita koko väestön verrattuna vähemmän. Veera, mistä se mielestäsi mahtaa johtua? Maahanmuuttajat eivät välttämättä ole tietoisia saatavilla olevista mielenterveyspalveluista tai eivät tiedä, miten päästä niihin käsiksi. Tämä voi johtua kulttuurisista eroista terveydenhuollon järjestelmissä tai tiedon puutteesta. Mielenterveysavun antaminen ja saaminen edellyttää, että ammattilaisen ja asiakkaan välillä on toimiva vuorovaikutussuhde, jonka onnistumiseen tarvitaan yhteistä kieltä. Eikä valitettavasti tulkkaus aina ole hyvä ratkaisu. Kieliesteet voivat vaikuttaa mielenterveyspalveluiden käyttöä. Jos palvelut eivät ole saatavilla asiakkaan omalla tunnekielellä, sekin voi estää heitä hakeutumasta avun piiriin. Joissakin kulttuureissa mielenterveysongelmien kohtaaminen ja niiden hoitoon hakeminen voi olla stigmatisoitua. Tämäkin voi estää ihmistä hakeutumasta avun piiriin, vaikka he tarvitsevatkin sitä. Maahanmuuttajat saattavat epäröidä käyttää terveydenhuoltopalveluita, jos heillä on aiempi negatiivista kokemusta, tai jos he eivät luota paikalliseen järjestelmään. Mielenterveyspalvelut eivät välttämättä ole suunniteltu, eikä siinä oteta huomioon maahanmuuttajien erityistarpeita, kuten kulttuurisensitiivisiä menetelmiä ja aikaisempaa traumaattista kokemusta. Tanja, paljonko he Suomessa mahtaa olla vieraskielisiä? No, Suomessa vieraskielisten osuus koko väestöstä on noin 9% ja heistä venäjä äidinkieltään puhuva on lähes 100 000. Ja näissä tilastoissa ei ole mukana tilapäisen suojelun statuksella Suomessa asuvia ukrainalaisia, joista suurin osa puhuu tai ainakin ymmärtää venäjää. Ja Suomeenhan on saapunut parin vuoden sisällä yli 60 000 sotapaennutta ukrainalaista. Veera, olet pitänyt lukuisia tukikeskusteluita. Kerro, mitä ukrainalaisia huolestuttaa eniten? Aihe on kyllä laaja, mutta ilman, että pureudumme jokaisen yksityiskohtaan, voin tiivistää sen ranskalaisin viivoin seuraavasti. Yksinäisyys uudessa maassa, masennus ja ahdistus, huoli lasten hyvinvoinnista, sosiaalisten verkostojen puute, kielitaidon puute, vaikeus saada sosiaali- ja terveyspalveluita, huoli kotimaahansa jääneistä perheenjäsenistä, sodan traumakokemukset ja ensisijaisesti epävarmuus tulevaisuudesta. Tanja, mitä asialle voi tehdä tässä ja nyt? Olemme jo 1,5 vuoden ajan tukeneet ukrainalaisia Suomessa ja saimme heiltä hyvää palautetta toiminnastamme. Haluamme siis jatkaa toimintaa. Meillä on jo olemassa toimintamalleja ja visio siitä, miten toiminta voi kehittää, ja toiveemme on, että pystyisimme myös palvelemaan ukrainalaisten pakolaisten lisäksi muita Suomessa asuvia venäjää ja ukrainaa puhuvia ja kriisitilanteessa olevia ihmisiä. Olemme tosiaan avoimia yhteistyölle muiden toimijoiden kanssa. Ja meillä on hyviä uutisia. Olemme saaneet STEA-avustusehdotuksen ja Hyvinvoiva mieli-hanke aloittaa toimintansa ensi vuonna. Hyvinvoiva mieli-hankkeen tavoitteena on edistää psyykkistä kuormitusta kokeneiden ja vaikeassa elämäntilanteessa olevien venäjän ja ukrainakielisten maahanmuuttajien mielen hyvinvointia ja sitä kautta vahvistaa heidän toimintakykyä.
Ja toiminta on tarkoitus toteuttaa vapaaehtoistoiminnan avulla valtakunnallisesti tiedottamisen, yksilöllisen tuen, palveluohjauksen ja ryhmätoiminnan keinoin. Ja viimeinen kysymys. Mitä valtio, hyvinvointialueet, kunnat ja muut tahot voisivat tehdä maahanmuuttaneiden mielenterveysvoinnin edistämiseksi? Ensisijaisesti on parannettava tietoisuutta Suomen terveydenhuolto- ja sosiaalipalveluista tuomalla tietoa eri kielillä. On kehitettävä tietopankki saatavilla olevista palveluista, joka on käytettävissä monilla kielillä. Kulttuurisensitiivisellä otteella on lisättävä mielenterveys- ja hyvinvointineuvonta- ja ohjauspalveluita, jotka ovat saatavilla useilla kielillä. Suomessa asuu lukuisia kielitaitoisia, päteviä mielenterveysalan ammattilaisia, jotka ovat saaneet koulutuksensa ulkomailla. He eivät kuitenkin usein voi harjoittaa ammattiaan Suomessa byrokraattisten esteiden vuoksi. Olisi hyvä luoda heille mahdollisimman lyhyt ja tehokas polku koulutuksen vahvistamiseksi ja rinnastamiseksi. Veera ja Tanja, mä haluaisin kiittää teitä tästä keskustelusta. Teette tosi arvokasta työtä. Nähdään kyllä niitä tuloksia ja tsemppiä teille. Tsemppiä meille kaikille. Ja kiitos meidän yleisölle, että olitte mukana. Toivottavasti, että me luodaan hyvinvoiva Suomi, missä otetaan huomioon myös maahanmuuttajien erityistarpeet ja käytetään hyväksi maassa asuvien maahanmuuttajien taitoa ja osaamista. Kiitos kaikille.